Tuli vaimon kanssa kiistaa siitä, mitä Nokia tarkoittaa. Minä sanoin, että se on lintu, mutta vaimo väitti, että se on soopeli. No ei siinä muu auttanut, kun lähteä kirjastoon hakemaan todistusaineistoa. Mutta en ehtinyt edes kenkiä laittaa jalkaan, kun vaimo kiikutti tietokoneen nenän eteen ja ainakin sen nettitiedon mukaan, niin soopelihan se oli. Sillä hetkellä tuli semmoinen tunne, että voisihan noita tietokonehommia itsekin vähän opetella. Koskaan ei ole liian myöhäistä opetella tietokoneen käyttöä. Kysy neuvoa tuttaviltasi tai kirjastostasi. Tai suuntaa osoitteeseen seniorsurf.fi. Vanhustyön keskusliitto.